Moi, minun nimi on Markku Nieminen ja esittelen teille kaksi tuotetta. Bittium Tough Mobile 4G-älypuhelimen ja sitten Stop Noisin Hybrid X käyttölaite. Otetaan ensin tästä tämä älypuhelin. Tämä on IP67 vesitiivis, iskun kestävä ja public safety puolelle vaatimukset täyttävä sertifioitu puhelin viranomaiskäyttöön. Takakansi napataan tuosta irti. Se on tämmönen vesitiivis takakansi täältä. Täältä paljastuu akku ja liitäntärajapinta ja tähän voidaan liittää sitten ulkoisia lisälaitteita tähän rajapintaan. Tässä on sitten Stop Noisin Hybrid X, aivan uusi tuote, patentoitu käyttölaite liitettäväksi älypuhelimeen tähän Bittiumin Tough Mobileen. Tässä on ominaisuudet radiopuolin käyttöön, äänenvoimakkuus isommalle pienemmälle, emergeisi, still-kuva, video, painike, 2 kappaletta PTT ja sitten vapaasti ohjelmoitavia nappuloita, erilaisia pikatoimintoja, mitä asiakkaalla on sitten käytössä. Lisäksi tässä on erittäin vahva audio, jota ei yleensä älypuhelimella saada aikaan niin kovaa ääntä, mikä tarvitaan radiopuhelin ympäristössä vaatimuksissa. Plus sitten täällä on viivakoodilukua varten spesiaalivalot, jotta tämmöinen auringon säteet voidaan, haittasäteet voidaan kompensoida kiiltäminen kuvasta, jotta luku tapahtuu helposti. Että sitten monivärilledi ilmaisee erilaisia käyttötiloja laitteen käytön aikana. Lisäksi täällä on sitten tämmöinen smart-konnektori, jossa on sitten rajapinnat ohjelmoinnille, USB ulos, sarjaporttia ynnä muuta ajoneuvokäyttöä varten. Ja yksinkertaisuus on tässä ja otetaan tuosta tuo Tough Mobile. Tämä käy näin yksinkertaisesti tähän liitettäväksi. Liitetään tuosta noin tuolta kohdalle ja snap in painetaan, se on siinä. Ja sitten lisäksi laitetaan tuosta noin ruuvit 4 kappaletta noihin reikiin. Silloin se on siinä, sulla on puhelin, jossa toisella puolella on älypuhelin, toisella puolella radiopuhelin käyttölaite. Ja nämä kommunikoi suoraan keskenään noin väylien kautta tuolta. Ja tämän lisäksi sitten on tämmöinen älykäs smart holderi, joka voidaan tämmöistä fast clipillä laittaa puseroon kiinni tai ajoneuvon koelautaan tai mihin vaan. Ja sitten saatat puhelimen tuosta tökkäset tuohon. Se on nyt siinä paikallaan telineessä. Se latautuu tässä telineessä ollessaan. Tämän sisällä voi olla täällä akku. Vara-akku, se lataa passiivisena tässä ollessaan tätä. Tai sitten täällä on pistoke tuolta ja sä tökkäät sen siitä ja sä voit liittää siihen vaikka tällaisen lisäakun, tämmöisen powerbankin. Tämmönen aparaatti lähtee näin yksinkertaisesti pois ja nopea laittaa tuo ja voi olla auton koelaussa näin ja kuvata kabinin sisälle päin. Esimerkiksi ambulanssissa tapahtumia ja näin poispäin voidaan taltioida. Tai sitten näin päin henkilön rintapielessä toimii bodykamerana 170-asteisella kuvakulmalla kuvaa laajasti näkemänsä ja video voidaan tallentaa sitten tänne laitteen muistiin tai lähettää suoraan live-kuvaa johtokeskukseen johtamisen välineeksi ja näin poispäin. Helpottaa toimintaa johtamisen näkökulmasta kentällä. Tällainen laite. Kiitos.